Seuraava osio olisi tällainen. Eli se alkaa niin, että me soitetaan G-duurisointu niin, että etusormi on G-kielen kakkosessa, nimetön H-kielen kolmosessa, pikkurilli E-kielen kolmosessa, ja tämä etusormi venyttää tämän G-kielen kakkosen sävellaskenta ylöspäin niin, että tuloksena soisi tällainen sointu. Eli tavallaan tällaisen perinteisen barre-soinnun nämä 3 ylintä kieltä. Ja tämä sointu soitetaan tältä plektrakäden osalta niin, että plektra soittaa G-kieltä ja keskisormen nimetön soittaa H- ja E-kieltä. Eli näin. Ja kun se ääni on saatu soimaan, niin sitten seuraavaksi soitetaan sitä ihan samalla lailla, että plektra soittaa G-kieltä, sitten keskisormi ja nimetön H- ja E-kieltä. Mutta sammutetaan soimaan ja sitten sammutetaan se niin, että plektra sammuttaa tämän G-kielen ja sitten keskari ja nimetön tämän H- ja E-kielen. Ja sitten taas sama liike uudestaan soimaan ja sitten sammutetaan. Soimaan ja taas sammutetaan. Ja tällä kerralla nyt ei kannata hirveän kauaksi lähteä näistä kielistä mihinkään suuntaan. Et pidetään ne ihan siinä kielten lähellä, että me saadaan ne sammutettua myös mahdollisimman nopeasti. Ja sen viimeisen kerran, kun ne on soitettu, niin tiputetaan tämä G-kieli takaisin siihen pisteeseen, mistä me lähdettiin, eli G-kielen kakkosen, ja sen jälkeen tehdään pull-off niin, että vapaa G jää soimaan samalla kuin H- ja E-kielen kolmosvälit jää soimaan, eli näin. Sen jälkeen, kun toi on soitettu, niin se seuraava osa on tällainen. Eli me soitetaan hammer on D-kielen kakkoselle ja keskisormi soittaa sitten vapaan G-kielen. Sama homma, hammer on, mutta tällä kertaa D-kielen kolmoselle. Taas G-kieli soi vapaana. Uudestaan hammer on D-kielen kakkoselle. Ja sen jälkeen soitetaan pull off D-kielen kakkosesta vapaalle D-kielelle. Elikkä sitten soitetaan A-kieleltä hammer on A-kielen kakkoselle ja keskisormi soittaa vapaan D-kielen. Sitten pull off A-kielen kakkoselta vapaalle A-kielelle. Keskisormi soittaa sen jälkeen E-kielen kolmosen eli G-äänen. Ja sitten plektrakäden keskisormi ja nimetön soittaa vapaan G-kielen ja H-kielen kolmosen. Tuo loppu voi olla vähän tämmönen paukautus. Se kuulostaa aika makealta. Ja heti kun se on soitettu, niin lyödään tää plektra-käsi niiden kielten päälle, että me saadaan ne kielten soiminen loppumaan mahdollisimman niin kuin seinään. Elikkä koko homma menisi tällä lailla.